Virolaisen Jalon bussit on tuttu näky Suomen teillä jo yli 60 vuoden ajan. Jalon autovalikoimasta löytyy autoja pikkubussista isoon turistibussiin, eli aina kannattaa soittaa Jalolle, vaikka pienemmänkin ryhmän kanssa. Monipuolisia eri varusteisia vaihtoehtoja löytyy eri ryhmien tarpeisiin, aina 14-paikkaisesta pikkubussista 62-paikkaiseen turistibussiin. Haluamme tarjota asiakkaillemme turvallisen ja hyvän matkan. Matkustajiemme viihtyvyys on meille tärkeä asia, niinpä useissa autoistamme on alkolukko sekä turvavyöt. Matkustajien viihtyvyyttä lisää ilmastointi, jääkaappi, DVD sekä WC. Tilaa kuljetus, jota muistellaan vielä vuosienkin päästä.